Pykäällä! Ei uskalla vielä. Kytkintä vaan ja... Tai ilman... Ihan sama. Se huutaa rajoittavasti. Niin huuttakin, tarkoituksella rajoittavasti tärrytys. Pykälät vaan, niin se lähtee jauhamaan komeemmin. Mä uskon, että mullekin nyt loppuna taas ihan kohta. No käydään huomenna vaihtaa molempiin uusi. Niin, mä oon huomenna jauhottaa tämä rengas loppuun koko ajan. Eikö jauhotapa nyt? En, vitu, pitää päästä pois. Mennään Anille. Ei jaksa käveä. Mennään Anille. Tuliko? Mä en tiedä, minkä sitä pätkää.